Mä oon Ossi Salo, Helbussin toisen vuoden opiskelija. Mä oon Johannes Saaristo, Helbussin ensimmäisen vuoden opiskelija. Tosiaan, tervetuloa kuulemaan mahdollisuus opiskella Suomessa englantilaisen yliopiston University of Northamptonin kauppatieteiden kandidaatitutkintoa täällä Helbussissa, eli Helsinki School of Business. Me kerrotaan tässä hiukan, mitä kauppatieteet ovat, minkälaisiin työtehtäviin kauppakorkeasta päästään, miten Helbussissa opiskellaan ja miten Helbussiin haetaan. Eli kauppatieteellä tarkoitetaan yrityksen liiketoimintaan liittyviä asioita. Niihin kuuluvat esimerkiksi seuraavat pääaineet. Eli johtaminen. Ja johtaminen on toimintaa, jolla pyritään vaikuttamaan yrityksessä työskenteleviin ihmisiin siten, että nämä auttaisivat yritystä saavuttamaan parempia tuloksia. Toinen asia on markkinointi. Markkinointi on toimintaa, jolla yritys pyrkii edistämään tuotteidensa myyntiä. Se lähtee liikkeelle asiakkaiden tarpeiden selvittämisestä ja etenee tarpeisiin vastaavien tuotteiden ja palveluiden suunnitteluun ja valmistukseen. Sitten yritys pyrkii saamaan asiakkaat ostamaan. Yrityksen rahoituksella tarkoitetaan toimenpiteitä, joilla yritys kerää toimintaansa tarvittavan rahoituksen. Laskentatoimeen kuuluvat kirjanpito sekä erilaisten raporttien laatiminen yritysten johdolle ja rahoittajille. Ja kansantaloustieteessä tutkitaan ihmisten ja yritysten käyttäytymistä ja motiiveja heidän tehdessään taloudellisia päätöksiä. Tuotantotalous käsittelee palveluiden ja tuotteiden valmistusta ja toimittamista. Yrittäjyys lähtee liikkeelle jonkin tarpeen havaitsemisesta ja tarpeeseen vastaavan yrityksen perustamisesta. Kansainvälinen liiketoiminta pitää sisällään periaatteessa kauppatieteen kaikki pääaineet tarkasteltuna tilanteessa, jossa yritys lähtee viemään tuotteitaan ulkomaille. Yritysjuridiikka käsittelee yrityksen toimintaa sääteleviä lakeja sekä toisaalta sopimuksen laadintaa. Logistiikka tutkii tavaroiden kuljetusta ja varastointia. Eli kauppatieteelliset opinnot tarjoavat hyvän ponnistuslaudan monenlaisiin organisaatioihin. Kauppatiede tarjoaa hyvät perustaidot oman yrityksen perustamiseen ja kasvattamiseen. Tunnettuja suuria kauppatieteilijöitä työllistäviä yrityksiä ovat muun muassa Kesko, S-ryhmä, Nordea, OP-ryhmä ja Danske Bank. Tunnettuja liike-elämässä menestyneitä suomalaisia kauppatieteilijöitä ovat muun muassa seuraavat. Björn Wahlroos, Sampo-konsernin UPM ja Nordean hallituksen puheenjohtaja. Henrik Enroth, koneen toimitusjohtaja. Taavi Heikkilä, SOK:n pääjohtaja. Kari Stadig, Sammon konsernijohtaja. Mika Vehviläinen, Cargotecin toimitusjohtaja. Topi Manner, Finnairin toimitusjohtaja. Jallis Harkimo, Jokereiden aikaisempi omistaja. Ja Jari Sarasvuo, Trainers Housein perustaja ja mediapersoona. Kauppatieteiden hyvä puoli on siinä, että tätä kautta ovet pysyvät auki moneen suuntaan. Voit työllistyä hyvin ihmisläheisiin tehtäviin, kuten johtamiseen, myyntiin tai henkilöstöhallintaan. Tai jos olet kiinnostunut numeroista, voit työllistää rahoituksen ja taloushallinnon tehtäviin. Työpaikkasi voi olla teollisuuden, kaupan tai palvelujen ja matkailun alalla. Voit päätyä suuryritykseen, pieneen yritykseen tai perustaa oman startupin. Työpaikkasi voi olla Suomessa tai ulkomailla. Helbussin opetus on erittäin kansainvälistä. Tulet opiskelemaan täällä Helsingissä. Opetus on englanniksi ja valmistuessasi saat englantilaisen yliopiston University of Northamptonin kandidaatin tutkinnon. Helbussiin pyritään palkkaamaan opettajat mahdollisimman monesta eri maasta, ja tällä hetkellä opettajia on 17 eri maasta. Tässä tervehdys muutamalta professoriltamme. Hello, I'm Dr. Martin Desmaris. I will be your instructor of businesses and the business environment. I very much look forward to seeing you next year. Hello, I'm Dr. John Byron from England. I'll be teaching marketing essentials to you, and I look forward to seeing you next year. Hi, I'm Professor Aaron Herman. I'm from Australia, and I'll be teaching human resource management, organizational behavior, and developing teams, individuals, and organizations. And I'm looking forward to seeing you next year. Hello, everyone. This is Dr. Veselina Stoyanova, and I teach launching a venture and international marketing at Helbus. Right now, I'm at my home in Edinburgh in Scotland. But the weather is shining outside, so I'm planning to go for a walk. Looking forward to meeting you all. Keep healthy, keep smiling and in good spirits. Take care now. Bye bye. Vaikka opetus on englannin kielellä, ei sitä kannata liikaa pelätä. Meillä ei pidetä niinkään tenttejä, vaan opintosuoritukset ovat kotona laadittavia kirjallisia raportteja. Esimerkiksi markkinoinnin kurssilla laaditaan markkinointisuunnitelma jollekin tuotteelle tai yritykselle. Tehtävät saa tehdä rauhassa kotona,
ja apuna saa käyttää oppikirjoja ja sanakirjoja. Kauppatieteellinen sanasto on uutta kaikille, joten siinä mielessä kaikki opiskelijat aloittavat samalta viivalta. Lisäksi täällä on lisäkurssi Englannissa sitä tarvitseville. Opiskelu on myös pehmeä ja turvallinen tapa ottaa englannin kieli haltuun, koska sitä kuitenkin tarvitaan työelämässä. Kielitaito paraneekin hurjasti opintojen aikana. Saatat miettiä, miten ulkomaisella tutkinnolla työllistyy Suomessa. Vastaus on, että hyvin. Itse asiassa jo 8000 suomalaista suorittaa parhaillaan ulkomaista tutkintoa, ja siksi ulkomaiset tutkinnot ovat työnantajien piirissä jo ihan arkipäivää. Helbussista valmistuneet ovat työllistyneet muun muassa seuraaviin tehtäviin. Account Manager. Acquisition and Maintenance Manager. Broker. Business Development Manager. Controller. Global Product and Process Specialist. HR Manager. HR Coordinator. Marketing Director. Project Manager. Regional Director. Sales Executive. Strategist. Team Lead. He ovat työllistyneet muun muassa seuraaviin yrityksiin. Nordea. OP. S-Pank. IF. Mandatum. Tesla. HP. IBM. Exxon. Michael Kors. KPMG. EY. CGI. Sekä 10 PK-yritykset sekä opiskelijoiden omat startupit. Voit myös jatkaa opintoja suomalaisissa kauppakorkeakouluissa. Moi, mä oon Kari Jääskeläinen, Helbus Helsinki School of Businessin toimitusjohtaja. Helbusissa suoritetulla University of Northamptonin kandidaatin tutkinnolla pääsee jatkamaan erinomaisesti myös suomalaisissa maisterinohjelmissa. Voit hakea Aallon, Turun, Tampereen, Jyväskylän, Vaasan, Oulun, Lappeenrannan ja Itä-Suomen yliopistojen kauppatieteen maisterinohjelmiin tai sitten Helsingin yliopiston maatalousmetsätieteellisen kauppatiedettä vastaavaan ohjelmaan. Lukukausimaksut on erinomainen investointi. Koska Helbus on yksityinen kauppakorkeakoulu, niin meidän toimintamme rahoitetaan opiskelijoiden maksamilla lukukausimaksuilla. Koko kandidaatin tutkinto maksaa yhteensä 28 000 euroa ja se maksetaan kuudessa 4700 euron erässä. Ei siis aina yksi lukukausi kerrallaan. Me ymmärretään, että tuo investointi on nuorelle iso. Se on kuitenkin myös erittäin kannattava investointi. Suomessa on tutkittu yliopistokoulutuksen vaikutusta henkilön palkkaa ja tutkimusten mukaan tutkinnon suorittava ihminen tienaa koko uransa aikana yli 500 000 euroa enemmän nettopalkkaa verrattuna siihen tilanteeseen, että ei opiskelisi ollenkaan. Ja itse asiassa tämä tutkinto maksaa itsensä takaisin jo silloin, kun yksikin välivuosi säästyy sen ansiosta. Eli vastavalmistuneen ekonomin keskipalkka, nettopalkka on 31 000 euroa. Ja kun meidän koko tutkinnon hinta on 28 000 euroa, niin jo pelkästään säästämällä yhden välivuoden sä tienaat sen tutkinnon hinnan takaisin. Ja Helbusissa sä säästät niin kuin itse asiassa 2 vuotta. Toinen vuosi säästyy sillä, että sulta jää välivuosi pois, ja toinen vuosi säästyy sillä, että 3-vuotinen kandidaatin tutkinto tehdään 2 vuodessa. Sun ei tarvii myöskään heti sitoutua tuohon 28 000 euron investointiin, vaan sä sitoudut aina opiskelemaan yhden lukukauden kerrallaan ja maksamaan sen 4700 euroa siitä. Mutta jos jostain syystä sitten sun suunnitelmat muuttuu, niin sun ei tarvii maksaa niitä seuraavia lukukausia. Opinnot voi rahoittaa itse asiassa aika monella tavalla. 2 opiskeluvuoden aikana sä saat Kelan opintotukia noin 6 000 euroa ja opintolainaa noin 19 000 euroa. Tämän lisäksi saat tienata palkkaa noin 16 000 euroa sen 2 vuoden aikana ilman, että se palkka alkaa pienentää niitä opintotukia. Eli näin tällaisessa saat yhteensä 40 000 euroa kasaan. Sitten usein vanhemmat, isovanhemmat tai joku muu läheinen auttaa siinä lopussa. Eli mieti säkin, että onko sulla ketään, joka pystyisi sua auttamaan. Helbusin hakeminen on helppoa ja sulla on hyvät mahdollisuudet tulla valituksi. Me ei karsita pois hakijoita, jotka menestyvät opinnoissaan, vaan me valitaan kaikki, joille me uskotaan olevan mahdollisuus suorittaa nämä opinnot hyväksytysti. Eli siis sisäänpääsy on suhteellisen helppoa, eivätkä opinnotkaan ole ylivoimaisen vaikeita, mutta sitoutumista ja työtä ne sen sijaan vaatii. Eli sä Helbusissa suoritat 3-vuotisen kandidaatin tutkinnon 2 vuodessa ja englanniksi. Eli miltä tämä kuulostaa, pystyisitkö sinä siihen? Vaikka meidän opiskelijat maksaa lukukausimaksuja, niin se ei tarkoita sitä, että sen perusteella saisi suoraan hyviä arvosanoja jotenkin helpommin. Meidän opiskelijat saa arvosanansa samojen kriteerien perusteella kuin Englannissa Northamptonissa opiskelevat opiskelijat tai sitten samaa tutkintoa muualla ympäri maailmaa opiskelevat nuoret.
Ja tätä valvotaan englannista erittäin tiukasti siten, että aina kun meidän opettaja korjaa jonkun tai arvostelee jonkun kurssitehtävän, niin sen saman työn arvostelee sitten ihminen englannissa. Ja tätä valvotaan erittäin tiukasti. Helposia valvoo suuri englantilainen kustannusyhtiö Pearson ja sitten University of Northampton. Ja heitä taas valvoo englannin opetusviranomaiset, joita puolestaan valvoo englannin parlamentti, eli se Big Ben-rakennuksesta tuttu englantilainen englannin eduskunta. Tähän täytyy vielä todeta, että vaikka tämä on näin tiukasti valvottua, niin helposin opiskelijat saa erittäin hyviä arvosanoja. Ja tämä perustuu siihen, että meidän opiskelijat on hyviä ja heidän opettajat on hyviä. Esimerkiksi meidän yhteistyöyliopisto University of Northamptonilla on 30 Helbusin tyyppistä yhteistyökumppania ympäri maailmaa. Ja he on kertonut useampaan otteeseen, että Helbusin opiskelijat saa kaikista näistä kumppaneista parhaat arvosanat ja itse asiassa jopa parempia arvosanoja kuin University of Northamptonissa Englannissa opiskelevat nuoret. Jos Helbus kuulostaa sinusta yhtään kiinnostavalta, niin älä epäröi olla yhteydessä meihin. Meidän yhteystiedot ja lisätiedot löytyy www.helbus.fi osoitteesta, niin soita tai meillä, jos tulee mitään mieleen, niin me autetaan tosi mielellä. Tervetuloa. Opintojen ohessa toimin Helbusin studentkoressa puheenjohtajana. Ja meikäläinen toimii siellä rahastohoitajana. Eli Helbusin studentkore on meidän oma opiskelijajärjestö, joka vuosittain järjestää fuksiaiset, sitsit, hommaa lippuja aproille. Yleensäkin se on meidän opiskelijaelämän käytännössä elin, joka pitää meillä opiskelijaelämää, järjestää kaikki tapahtumat. Helbusin studentkoresta saa mileseja, se näyttää hyvältä CV:ssä. Se on muutenkin ihan loistavaa opiskelua tulevaisuutta varten työhön kaikkeen, kun osaa ottaa vastuuta ja pääsee tekemään asioita, kun on deadlineja. Menkää tosiaan etsiä meidät Instagramista Helbus Student Core. Menkää seuraa. No niin, nyt käydään läpi tämä Helbusin hakulomakkeen täyttö. Eli hakulomakkeeseen pääsee osoitteesta www.helbus.fi/hakulomake. Ja kun sä meet sinne ensimmäisen kerran, niin se tarjoaa sitä todennäköisesti englannin kielellä, mutta tästä sä voit vaihtaa sen suomenkieliseksi, sä voit sinne hyvin täyttää suomen kielellä. Tästä sä aloitat uuden hakemuksen, ja jos sä oot aloittanut jo hakemuksen aikaisemmin, niin se voi jättää kesken, ja sen voi tehdä useassa erässä, niin sitten sä meet tästä sisään, ja täältä saa tarvittaessa salasanan uudestaan. Eli nyt kun me mennään ensimmäistä kertaa, niin aloitetaan hakemus uudestaan ihan nollasta. Täytetään yhteystiedot, eli pannaan tähän vaikka Hessu hakija. Ja katuosoite on vaikka Runebergin katu 22. Tämä on itse asiassa Helbusin osoite. Mutta jokainen täyttää oman kotiosoitteensa. Ja sitten sähköpostiosoite. Ja puhelinnumero. Ja sitten syntymäaika. Tämä usein ihmisiltä jää niin kuin huomioimatta, eli täytyy laittaa sitten oma syntymäaika tähän näin. Käyttäjätunnukseksi kannattaa laittaa yleensä tuo oma sähköpostiosoite. Ja sitten laitat tähän hyvän salasanan, jotain vaikka mitä toi selain ehdottaa, mä laitan tähän nyt tämän maailman yleisimmän salasanan, eli 1, 2, 3, 4, 5, 6, sitä ei saa käyttää. Sitten lopulta ruksit tämän, jossa sä annat meille luvan käyttää näitä tietoja tietosuojaselosteessa kuvatulla tavalla, eli sun hakemuksen käsittelyssä. Nyt sä rekisteröidyt, painamalla rekisteröidy, niin sillä sä pääset sitten eteenpäin. Tässä vaiheessa todennäköisesti sun selain kysyy, että saako salasanan tallentaa selaimeen, ja sen voi tallentaa, niin silloin seuraavalla kerralla sun ei tarvii muistaa, mikä se salasana on, vaan sä pääset suoraan sisään. Ja nyt tässä vaiheessa seuraavaksi kysyy vielä valokuvaa susta itsestäsi. Sitä ei ole pakko laittaa, mutta jos haluat, niin laita kuva tähän, valita tiedostosta ja sitten ladata sen tähän. Henkilötiedot, sä voit katsoa, että ne tuli oikein, mitä sä äsken täytit, ja jos esimerkiksi puhelinnumero olisi mennyt väärin, niin sä voit vielä tässä vaiheessa korjata sen. Sitten se kysyy sulta niin kun sun erityistarpeita, jotka saattaa vaikuttaa opintoihin,
Eli jos sulla on vaikka lukihäiriö, niin kirjoitat sen sitten tähän näin. Seuraavana kysytään, muuten tässä kannattaa välillä aina tallentaa näitä muutoksia, eli jos jostain syystä vaikka unohtuisi auki toiseen lain, niin sitten ne ei häviä ne tiedot sieltä. Laskutustiedot, usein opiskelijoiden vanhemmat maksaa ne opinnot, niin silloin voidaan sopia niin, että se lasku lähtee suoraan vanhemmalle. Verotuksellisesti on tärkeää, että vaikka se lasku tulisi sulle itsellesi, niin on tärkeää, että sun vanhemmat maksaa sen itse, koska jos he maksaa sen itse, niin sitä ei pidetä lahjana sulle, josta menisi veroa, mutta jos he antaa rahat sulle ja sä maksat sen itse, niin silloin siitä saattaa mennä verot, lahjaverot. Seuraavana kysytään, mistä sait tietää Helbusista, niin täällä on kaikenlaisia eri vaihtoehtoja, niin ruksit niistä jokaisen, eli jos sä oot saanut meiltä sähköpostia ja jos on joku tuttu on opiskellut ja näit Facebookissa, niin ruksit noi kaikki. Sitten tämä on tärkeä kohta, eli tässä kohtaa sä valitset, mihin ohjelmaan sä haluat tulla opiskelemaan, ja jos sä oot nyt lopettelemassa lukiota tai ammattioppilaitosta, tai mitä tahansa toisen asteen oppilaitosta, niin silloin sä aloitat kauppatieteen kandidaatin tutkinnolla. Eli vaikka sun päämääränä olisi kauppatieteen maisteri myöhemmin, niin sä merkkaat tähän, että sä aloitat kauppatieteen kandidaatin tutkinnolla. Ja sulla on oikeastaan kaksi vaihtoehtoa, eli sä voit tulla tähän luokkaopetukseen, missä opiskellaan joka aamu 9:30, tai sitten sä voit tehdä etänä. Ja ilman muuta tämä luokkaopetus on parempi, jos sulla on mahdollisuus kokopäiväiseksi opiskelijaksi, niin siinä oppii tehokkaammin. Tähän sun ei tarvitse vastata mitään, tähän maisterikohtaan nyt. Ja sitten tähän sä laitat, että jos sä haluat esimerkiksi vielä tänä syksynä opiskella, tänne voi hypätä pitkin matkaa mukaan, niin sä laitat tämän. Jos sä haluat tammikuussa, niin sä valitset tämän, tai sitten ensi syksynä, niin sä valitset tämän. Sitten sen jälkeen se kysyy sun aikaisempaa koulutusta, niin tähän sä voit kirjoittaa vaikkapa lukio. Meille voi hakea jo ennen kuin on valmistunut, eli sä voit halutessasi laittaa, että sä valmistut keväällä. Tähän sun ei tarvitse laittaa mitään muuta. Sitten kun sulla on se ylioppilastodistus, jos sulla on se jo valmiina, niin sä otat siitä kännykkäkameralla kuvaan ja lataat sen tähän, niin silloin se on liitetty tänne. Sä voit hakea tänne ennen kuin sä oot kirjoittanut, mutta sitten kun ne opinnot alkaa, niin sun pitää näyttää se ylioppilastodistus sitten viimeistään siinä vaiheessa. Sitten tulee tämmöisiä esseetyyppisiä kysymyksiä, että mitä haluaisit tehdä 5 vuoden päästä. Tyypillisesti ihmiset haluaa olla töissä kansainvälisessä yrityksessä ja mahdollisesti ulkomailla, tai he haluaa, että heillä on oma yritys tai jotain tämän tyyppistä, niin kerrot ihan suoraan, mikä sua kiinnostaa. Sitten seurauskohtaa pitää kertoa jostain tapahtumasta sun elämässä, missä sä oot joutunut venymään tai kantamaan vastuuta. Nämä voi olla esimerkiksi niin kuin kotona, harrastuksissa, kesätöissä, armeijassa tai koulussa, missä vaan. Kirjoitat sen. Mä laitan tähän nyt vaan tämmöisen, että tämä ei ala sitten myöhemmin herjäämään, että mä oon jätetty tämä tyhjäksi. Mä laitan myöskin tonne. Joo. Sitten kysytään, että miksi olet kiinnostunut Helbusin ohjelmasta. Tähänkin ihmiset yleensä kertoo, että heitä kiinnostaa nopea valmistuminen, heitä kiinnostaa kansainvälinen tutkinto, kansainväliset opettajat ja se, että saa englannin kielen hyvin hanskaan tässä opintojen aikana. Niin tämän tyyppisiä perusteluja kirjoitat, tai tietenkin kirjoitat ne, mitkä sua oikeasti kiinnostaa. Seuraavaksi kysytään henkilöä tai kokemusta, joka on inspiroinut, ja hyvin usein ihmisillä on sillai kivasti, että omat vanhemmat inspiroi, äiti tai isä, tai sitten joku tunnettu henkilö, tähän voi laittaa jonkun urheilijan tai tunnetun liikemiehen tai poliitikon tai presidentin tai kenet vaan, mutta joku joka sua inspiroi. Ja sitten kerro vähän, että miksi henkilö inspiroi. Sitten tässä kohtaa kysytään sun englannin kielen taitoa. Tähän ei ole pakko vastata, eli me lähdetään siitä, että yleensä suomalaisella nuorella, joka valmistuu lukiosta tai toiselta asteelta muuten, niin hänellä on riittävä englannin kieli, koska taloussanasto on kuitenkin kaikille uutta, että siinä mielessä kaikki joutuu kuitenkin käyttää sanakirjaa ja aloittaa samalta viivalta, mutta
Mutta voittehan kertoa, mistä olet englantia oppinut. Sitten, jos henkilöllä ei ole ylioppilastutkintoa eikä ole kirjoittamassa lähiaikoina, niin me voimme mahdollisesti silti valita hänet, tai jos hänellä ei ole toisen asteen tutkintoa. Siis toisen asteen tutkinnolla ehdottomasti voi hakea, mutta jos puuttuu toisen asteen tutkintoa ja lukio, niin jos on työura jo käynnissä, niin silloin voimme todennäköisesti valita. Eli sitten kannattaa kertoa siitä, että minkälaisissa töissä on. Ja sitten viimeinen kohta on, että sun pitää hyväksyä ohjelmiin liittyvät ehdot, ja nämä pitää oikeasti todella lukea läpi. Eli tässä kerrotaan, minkälaiset maksut meillä on, ja tässä kerrotaan, että minkälainen peruutusoikeus sulla on. Tämä peruutusoikeus menee sillä tavalla, että jos sä aloitat lukukauden, niin sä joudut maksamaan sen lukukauden loppuun, mutta sun ei tarvitse maksaa koko tutkintoa. Eli esimerkiksi jos nyt syksyllä aloittaa, ja sitten jostain syystä suunnitelmat muuttuisi eikä haluaisi tammikuussa jatkaa, niin se syyslukukausi pitää maksaa, mutta ei sitten enää niitä myöhempiä. Sitten sulla on tietyillä edellytyksillä oikeus vaihtaa kokopäiväisestä etäopiskeluohjelmaa ja takaisinpäin. Sitten täällä kerrotaan, että mitä tapahtuu, jos joku kurssisuoritus puuttuu tai hylätään, ja läsnäolo ja tämmöisiä asioita, ja helpusin käytäntöjä ja muita. Eli tämä kannattaa lukea huolella läpi, ja sitten kun on lukenut sen, niin ruksiit on, ja sitten jos ei vielä halua lähettää, vaan haluaa vielä jotain kohtia täydentää, niin painaa tuosta tallennasta. Ja tuonne tuli tuo merkki, että muutokset tallennettu. Ja nyt me lähdetään siitä, että tämä on nyt valmis ja me lähetetään se, niin tästä voi painaa lähettää nappia. Se vielä varoittaa, että et voi muuttaa tietoja sitten sen jälkeen, kun on lähettänyt ne. Mutta jos me ollaan varmoja, että tämä on nyt hyvä tämä hakemus, niin sitten painetaan OK ja sitten se lähti sinne. Jos sä saat tämmöisen varmistuksen, niin silloin kaikki on mennyt hyvin. Jos tämmöistä ei tule, niin silloin todennäköisesti se ei ole lähtenyt se hakemus, ja sitten sun kannattaa vaikka laittaa meille sähköpostia ja pyytää meitä tarkistamaan, että onko se tullut meille perille. Eli näillä systeemeillä voit hakea ja saada varmistuksen opiskelupaikasta, ja se ei tosiaan sido sua mihinkään, eli silloin sä tiedät, että sulla on opiskelupaikka, mutta sä voit peruuttaa sen vaikka viikkoa ennen opiskelua ilman, että sun täytyy maksaa mitään tai ilman, että se sitoutuu mihinkään, niin tällä tavalla sä voit varmistaa vaikka heti, että sulla on opiskelupaikka sitten, kun sä oot valmistunut ylioppilaskirjoituksesta tai toiselta asteelta.